Saavuttiin Ranskaan keskiviikkoillalla, joskus 6 maissa, ja lähes saman tien meidät passitettiin kokeilemaan hevosia. Ne oli valittu etukäteen nopeustoiveen mukaan. Sitten toki, jos ei ollut tyytyväinen, niin sai vielä vaihtaa, mutta mulle oli tämmöinen Chamad määrätty kokeiltavaksi ja mä ihan tykkäsin siitä kyllä. Hän oli tosi herkkä, mä sain ohjeet, että ei saa puristaa, ei saa potkia eikä saa ottaa suusta, joten sillä mentiin. Satula oli tosi hirveä, jalustimet oli jotenkin tosi edessä ja mun oli vaikea löytää siellä tasapainoa. Ja sainkin sitten kokeilla seuraavana päivänä tämmöistä eteläafrikkalaista satulaa. Ja tämän kanssa Chamad oli tosi paljon tasaisempi, koska mä löysin itsekin paremman asennon siellä. Valtava hyppi. Ja testattiin tosiaan puolalaisella radalla myös heppa. Tässä oli 2 estettä ja sitten tämmöisiä vesikohtia. Piti testata, että hyppääkö ja meneekö veteen. Muista hengittää. Joo. Korealainen rata kilpailtiin sateessa. Tää on jo toka kierros, kun sateen takia ihan kaikkia rundeja ei videoitu. Sitten 3 taulua. Ekan taulun mä sain ammuttua ihan kivasti. Sitten nuoli olikin niin liukas, että se ei tullut käteen. Jouduin ottaa se uudelleen. Ja sitten mä luulin, että mulla on kiire tuohon keskimmäiselle taululle, mutta oikeastaan mä olisin kyllä ehtinyt ihan hyvin, kun olisin vaan keskittynyt. Bea Willem from Finland riding Chamad de Gauchou. First run on 150 meters. 5 taulua. Tässä oli aika kiva rauha. Vähän karkaa toi käsi tonne hakemaan seuraavaa nuolta ennen kuin eka on edes ammuttu, mutta paransin loppuun kohden sitten 4 ja 5 pistettä 2 viimeisestä, mutta osuma kaikkiin tauluihin. Sitten kuvittelin tekeväni tämän viimeisen rundin samoin kuin edellisen, mutta komeasti ammuin noin 3 taulua ohi ja sitten petrasin 2 vikalle ampuen 4. Siinä oli jonkun tulkinta tästä biisistä, joka soi taustalla. Sitten oli vuorossa unkarilainen rata. Mun kisaryhmä oli tosiaan aina aamun ensimmäinen, mikä oli ihan kiva, ettei tarvinnut koko päivää stressata. Mutta sitten toisaalta ehkä olisi kaivannutkin semmoisen pienen koko päivän stressin siihen ennen omaa kisasuoritusta. Kaiken kaikkiaan suorittaminen oli vähän löysää. Täällä oli myös melko kova sumu. Sen verran kisan aloitusta lykättiin, että sitten kun radan alusta näki tuohon taulurykelmään, niin sitten vasta aloitettiin. Mutta toi fitataulu tosiaan vaikutti mulla yllättävän paljon, kun se on 10 senttiä pienempi kuin se normaali unkarilainen taulu. Ja sitten kohdat, joista normaalisti saisi 2 pistettä, olikin nyt joko 0 tai 1 pistettä. Ja tämmönen kierros, kun ampuu vaan 2 kertaa 1, niin sattuu yllättävän paljon. Mä kokeilin tässä unkarilaisella varmaan joka kierroksella jotain eri juttua. Mä kokeilin sahatavarasatamaa, laskin 3, yritin vaan räiskiä, yritin miettiä pitoa, yritin miettiä sitä kättä, ettei se menisi suoraan tuosta ampumisesta tonne nuoliviinelle niin kuin se nyt tekee. Mutta tää oli jotenkin todella hirveää katsottavaa. Kyllähän tää niinku meni paremmin kuin korealainen, niin kuin unkarilainen mulla yleensä menee. Mutta ei tää silti ole kovinkaan kaunista katsottavaa. Ja just tämmönen kierros, kun osut vaan yhteen tauluun ja saat siitä 1 pisteen, niin ei tuntunut hyvältä. There's a beautiful traditional Finnish hat. Sitten Heppa vähän nopeutti tässä loput 3 kierrosta. Mentiin vähän reippaammin ja mä löysin jo jotenkin paremman rytmin. Ja se vähän sit jo tuntui paremmalta, näytti paremmalta.
Sitten oli puolalaisen vuoro. Jop. Hyvä. Jee, hieno. Hyvä, mene vaan. Hyvä. Tässä oli aika armottomia noi taulut. Ne oli aika lähellä, mutta tosta koko eläimestä sai 2 pistettä. Ja siinä oli tämmönen pieni värillinen kohta, josta olisi saanut vähän enemmän kuin 2 pistettä. Mutta sitten käytännössä oli huomattavasti helpompaa ampua siihen eläimeen ja ottaa se 2 pistettä, kun yrittää ampua siihen värilliseen, joka usein oli vähän reunassa, että riskinä menee sitten kokonaan ohi. Sitten tuli eka vesialue. Hyvä. Minä ravissa. Tuossa olisi ollut tommonen korppikotkakin, mutta mä päätin ottaa raviin, niin mä en voinut siinä ampua. Hop, hop. Ja sitten sieltä tuli tommonen peura. Hyvä. Sitten mä otin käyntiin tähän alamäkeen ja sitten heti sen jälkeen laukan. Hieno tamma. Hyvä. Ja laukka. Jatkolaukka. Hyvä. Toi nuoli kolahti johonkin telineeseen. Ja tuolta sai reunasta 1 pisteen. Ei osunut edes siihen tasolle, mikä siinä makas, vaan sieltä reunasta. Kalasta olisi saanut 5, mutta ammuin ohi. Sitten tuli offside, jossa kerrankin maltoin vähän odottaa ja sain tästäkin sen 2 pistettä, vaikka olisi voinut ampua huomattavasti paremmin. Samoin tästä harmittaa, että ammuin ton 1 pisteen, kun olisi voinut saada helpot 7 tai 5. Ja sitten tää demoni olisi varmaan kannattanut jättää ampumatta, koska sen jälkeen en osunut enää yhteenkään tauluun koko radalla. Selvästi joku demonin kirous sieltä syttyi. Ja sitten oli eka este. Jätin tässä ampumatta, kun ajattelin, että testaan vaan, että se hyppy sujuu tänäänkin. Siellä oli kyllä joku harjoituseste siellä lämpötiloissa, mutta mä olin niin täynnä nuolia, että mä ajattelin, että mä en pysty hyppäämään sitä siinä. Nyt mä olin jo vähän keventänyt lastia tähän mennessä, niin pääsin hyppäämään tuon. Ja se meni ihan jees. Heppaa piti kyllä vähän ratsastaa. Sitten oli pitkän matkan taulu. En osunut. Sitten lähestyin karhua. Ammuin fronttina. Sitten sen olisi voinut ampua myös backinä, mutta jätin sen väliin. Muista hengittää, totean itselleni. Kapalaukas. Ja taas mennään veteen. Hyvä. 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 Hieno. Mennään ravilla. Mennään ravilla. Hyvä. Hyvä. Ja laukka. Vähän tommoset kiireiset laukat ja 1 laukka-askeleen jälkeen yritin ampua tuon pöllön, niin vähän tuli hätä. Sitten oli peura aivan liian kaukana, iski paniikki. Ei. Ja sitten seuraava hyppy, jonka aioin myös ampua, mutta Heppa päätti toisin. En meekään, no meenkin. En sittenkään mee, no okei, mä hyppään. Sitten mulla lähti jalustin. Nyt on jalustin taas jalassa. Ja homma jatkuu. Siinä susi vähän edelleen kriisissä tuosta äskeisestä tasapainottomuudesta. Sieltä tulee örkki, joka on niin iso, että kai siihen nyt osuu. Ei osunut. Sitten saanutkaan nokitettua. Ja ammuin vähän myöhässä ja ilman tähtäämistä. Hieno. Hyvä.